Moikka! Tänään lähdin tosiaan pyöräilee tuolla mun sähköpyörällä ja mä oon tällä hetkellä täällä Äänekosken Rotkolassa. Tässä on tosiaan taustalla häämöttävä hiekkakasa, piilee salaisuuksia sisäänsä, koska tässä on mennyt vanha metsoreitti aikanaan ja siitä on tässä jäänteitä jäljellä. Siellä pilkottaa ton sorakasan alta tommonen metson kuva sinisellä pohjalla. Niin tää on tosiaan se on tässä mennyt toi metsoreitti jossain näillä main ja tossa on jo haalistuneita tuommoisia tarroja tässä tolpassa, missä on tuommoinen vaeltajan kuva reppuselässä. Jep. Tosiaan tässä Valion porteilla. Mut joo, on tässä lähialueella noita muitakin vastaavia tämmösiä metsoreitin kylttejä. Mutta tää on kyllä tosiaan niin metsittynyt tää väylä jo vuosien saatossa, että tää ei ole ylläpidetty, että Laukaassahan on toi metsoreitti, että se nyt on jonkinlaisella ylläpidolla ollut, että sitä pitkin taitaa päästä ihan tonne Jyväskylään asti tai Palokkaan asti periaatteessa. Että näin. Mut harmi homma, tää olisi ihan hieno juttu, jos tää väylä kunnostettais, niin tästä vois tehdä tosi pitkän retken, talvella hiihtää ja kesällä pyöräillä. Voisi tehdä tosi pitkän retken. Ja etenkin nyt kun on nämä sähköpyörät tullut, niin maastossakin sitä itekin kaipaisi vähän pitempiä reittejä. Niin se olisi kyllä hieno, jos tää kunnostettaisi alkuperäiseen loistoonsa. Mut joo, lähdetään jatkaa matkaa. Pakokangas tässä Äänekosken tehtaiden vieressä oleva tämmönen mäntykangas-alue, niin tästä lähtee ihan viralliset maastopyöräilyreitit tonne Äänenmäkeä kohti. Tosiaan tää Pakokankaan lenkki näkyy, tossa on kyltti taustalla. Niin Pakokankaan lenkki 2,5 kilometriä. Näyttäisi nuoli tuonne eteenpäin. Katsotaan nyt näitä vähän iisimpiä väyliä tästä ja missä kunnossa ne alkaisi olla. Niin hyvin on ainakin kuivanut ja sulanut täällä jo reitit, niin lähdetään ajaa. Joo, tää on tämmöstä kapeeta polkua, mikä menee tämmöisessä matalassa männikössä. Tässä Äänekoskea kohti mennään koko ajan. No niin, nyt tultiin tähän tämmöiseen Soratien risteykseen ja olisi ajatus, tuo nuoli näyttäisi tuonne tosiaan eteenpäin, että tien ylitys olisi tässä ja mä lähden sitten tästä lähdetään kohti tuota Äänenmäkeä ja vois käydä tuossa siinä Äänenmäen näkötornilla pyörähtää. Tää lenkki ei nyt ihan siihen näkötornille taida mennä ainakaan tää Pakokankaan lenkki, mutta siinä on semmonen huoltotie sinne tuohon Äänenmäen päälle, niin mä menen sitten sitä pitkin tuohon näkötornille. Jep, mutta tämmöistä polkua tää on ja ihan hyvin täällä on näitä kylttejäkin tosiaan, kun tää on virallinen pyöräreitti, niin hieno juttu, että näitä tämmösiäkin löytyy. No niin, nyt lähdettiin nousee tätä mäkeä ylös tuohon näköalatornille päin. Täytyy vaihtaa vaihetta vähän pienemmälle. Jyrkkänee tää mäki sen verran.
Pistetään vielä avustusta niin pykälä isommalle. No niin, nyt lähti avustaa. Joo, pitäisi kyllä hommata se GoPro tai vastaava näihin pyöräilyvideoiden tekemiseen. Huomaa, että tää Helkama XE9, niin tosiaan niin mä tykkään kyllä, tää on ihan kiva pyörä. Mutta tossa toi Pakokankaankin maastopyörälenkki, niin sen verran kivistä ja möykkystä siinä on ajaa, että pitäisi melkein niinku täysjousto olla ja näin. Että aikamoista rynkytystä tuo on tämmöisellä pyörällä mennä. Mut hinta-laatusuhteeltaan tää on sillä lailla hyvä pyörä mun mielestä, kun miettii, että nytkin oli tuossa paikallisessa lehdessä pikkukaupunkilaisessa tarjouksessa siinä Euroniksissa niin Suolahdessa niin oli myynnissä toi just tää Helkama XE9 niin hintaa 1990 €. Niin pikkasen alta 2 tonnin niin saa kuitenkin sähköavusteisen pyörän, missä on etujousitus ja tää Shimanon sähköjärjestelmä. En nyt muista sitä mallinimeä, mikä niistä Shimanon järjestelmistä tässä nyt on, mutta kumminkin, että samasta tekniikkaa käytetään paljon kalliimmissakin pyörissä, että silleen, että jos ei ole hirveän kovia vaatimuksia niin pyörän suhteen, niin tää on kyllä ihan hyvä vaihtoehto. Jep. Nyt aletaan tulla tähän näköalatornille. Joo. Tää on hieno, kun tästä pystyy polkee sen verran leveetä. Ja näin. Kiivetäänpäs vielä tästä yksi taso ylemmäs. Tässä on tämmöiset jyrkät portaat. Joo, tää on kyllä hieno paikka tää Äänenmäen näköalatorni. Tästä näkyy hienosti tonne Keiteleelle päin ja tuossa vieressä on noin Äänenmäen rinteet. En tiedä näkyykö vähän lunta siellä vielä on, mutta rinteet on kyllä jo suljettu. Tässä onkin hyvä hetki nyt hörpätä vähän vettä ennen kuin jatkan matkaa. Näin. Juomapullon teline multa puuttuukin tosta pyörästä. Täytyis laittaa siihen. Täällä on näköjään jonkinlaista juomaa maisteltu. Tää Äänenmäen näkötornikaan ei ihan hullun vanha ole, mutta onhan tää tässä jo joitain vuosia ollut kyllä. Mutta mä muistan vielä muutama vuosi sitten, tää oli ihan semmonen kirkkaan uuden puun värinen ja
ei ollut vielä mitään näistä töhryistä. Täällä on nyt pikkasen jo alkanut ilmestyä tommosia taideteoksia tänne, mutta kaipa se on väistämätön ilmiö tämmöisissä julkisissa paikoissa. Mutta maisemat on edelleen yhtä hienot kuin silloin pari vuotta sitten, kun ekan kerran on tässä käynyt. Tulee kaide tarpeeseen. No niin, lähdetään sitten jatkaa matkaa. Jep. Tuonne ei pääsekään, siihen on laitettu tuommoiset puomit. Täytyy mennä takaisinpäin. Tää on kyllä ihan hieno, kun nyt kun mennään takaisinpäin, niin tässä on aika tiukka alamäki meillä. Tää irtosora on paha, jos meinaa liikaa ruveta jarruttelemaan. Tuolla näkyy nuo tehtaan piippu. Joo, sit vois kääntyä tänne maastopyöräväylälle. Niin katsotaan nyt millainen lenkki tästä tulee. Niin ei mitään, mäpä laitan kameran pois, niin pystyy keskittymään tuohon maastoajamiseen paremmin. Mutta ihan hyviä väyliä täällä on tosiaan, että kannattaa tulla tänne ajelee ja näin. Tulin nyt tämmöiseen risteykseen. Toi Pakokankaan lenkkinä lähtee nyt tonne suuntaan. Ja sit tässä lähtee 4 eri suuntaan polut. Tossa vähän näkyy noita vaativuustasoja, että ilmeisesti toi mustalla pohjalla oleva lenkki on niinku haastavin ja olisiko toi sininen sitten joku ainakin helpompi. En tiedä onko se joku vaikea vai helppo, mutta kumminkin. Ja sit lähtee vielä tonne suuntaan myös. Jep. Mutta tämmöstä mäntykangasta tässä on aika lailla, että ihan kivaa maastoa. Ihan kivaa maastoa on tää kyllä. Mutta ehkä se täysjoustopyörä täytyisi kyllä olla, että tuo on vähän liian vaatimaton vehe toi meikäläisen pyörä. Ainakaan semmoiseen vauhikkaaseen ajoon tämmöisillä reiteillä. Ja näin, nyt mä tulin tähän pisteeseen, mistä mä lähdin liikkeelle tuossa vähän aiemmin. Mut joo, tämmönen lyhyt katsaus tähän Pakokankaan maastopyöräilyreittiin, että mä nyt en tätä koko lenkkiä seuraillut täysin, että menin vähän tämmösiä osia vaan tästä. Sitten loikkasin välissä tonne näkötornille ja näin. Mutta ihan hauskoja reittejä ja maastoja täällä on, että
Tuossa oli muutamassa kohtaa vähän märkää, mutta muuten ihan tosi kuivaa tuommoista mäntykangas maastoa pääasiassa. Mut joo, ei mitään. Tää oli nyt tämmönen video tänään ja katsotaan mitä reittejä ensi kerralla keksitään. Täytyy varmaan joku GoPro hommata sitten ensi videolle. Niin on sitten vähän miellyttävämpää ja kattavampaa raporttia tulee sitten. Mut joo, ei mitään, niin muistakaa pyöräillä ja harrastaa liikuntaa. Moikka!